Tervetuloa kevät, niin luonnossa kuin paperilla. Tällä uudella taideverkkokurssilla nautitaan kevään saapumisesta ja maalataan niin monipuolisia kukka-aiheita, satumainen krookusten reunustama puromaisema kuin iloinen västäräkki rantakivellä. Keväisten teemojen ohella paneudumme erityisesti siveltimen käyttöön, saat vinkkejä veden määrän säätelyyn ja käytännöllisiä neuvoja aiheiden luonnosteluun. Verkkokurssi koostuu 6 innostavasta ja tunnelmallisesta harjoitusvideosta, jotka saat sähköpostiisi kurssikirjeenä sunnuntaisin 5 viikon ajan. Tuttuun tapaan kurssi sopii myös aloittelijoille, sillä harjoituksissa edetään helposta haastavampiin. Harjoitusvideot ovat tallenteita, joten voit tehdä harjoituksia omaan tahtiisi silloin, kun se sinulle parhaiten sopii. Tarjolla akvarellioppien tueksi on myös innostava Väriopin salaisuudet -verkkokurssi, jonka saat nyt edullisesti tuplatarjouksella yhdessä keväisen akvarellikurssin kanssa. Vie akvarellimaalauksesi uudelle tasolle tutustumalla värien lumaaviin mahdollisuuksiin ja uusien sävyjen sekoittamiseen. Tervetuloa mukaan rakastumaan kevään väreihin!